Juman kautsi, mikä ilma. Ei tossa ilmassa viitti ulkoilla, perkele. Onpas kyllä ilma. Kyllä tulee lunta oikein hienosti taas tulee. Voi morjes. Eilen oli kyllä niin hyvä lenkkeilysää ja ulkoilusää ja nautti hienosta ilmasta, mutta nyt. Mikäs nyt on, kun lunta tulee niin, että lähtee. Juman kautta. Joo. No niin, nyt tuolla sanotaan tuo uutisissakin, että tulee lunta tänään. Että tulee lunta ja vettä. No niin, niin sanottiin, että lunta. Joo, ei sitten muuta kuin hyvää ulkoiluilmaa vaan kaikille tubettajille. Huhhuh, morjes. Kyllä se ilma voi vaan muuttua yhtäkkiä tällaiseksi ihmeelliseksi. Paistaa ensiksi hyvin paisto aurinko, mutta sitten taas seuraavana päivänä muuttuu aivan täysi. Joo. Näihin lumisiin ja räntäisiin tunnelmiin. Täältä